Kiitos kutsusta Sikatalouskerholle ja Liitolle. Mukava täällä käydä vähän jonkin ajan jälkeen. Mulla on muutama kalvo tuossa kerättynä. Mä laitan tuohon alkuun muutaman tuommoisen ehkä yleisen. Mä ajattelin, että filosofeerataan vähän alkuun. Siellä on tämmöisiä yksityiskohtaisia markkinatilannekalvoja sitten tuossa loppupäässä tämän hetken tilanteesta. Mutta ajattelin vähän niin kuin yleisesti, yleistä ajattelua tässä ekaksi harrastaa, joka voisi olla mun mielestä niin kuin tietysti hyödyllistäkin ja mielekästä, ja olisi mukava teiltäkin kuulla kommentteja, jos vähän pidemmällä sihdillä mietitään asioita, että mitä tässä tapahtuu tulevaisuudessa. Mehän ollaan tehty Sika-strategia, muistin sen itse asiassa tänne tullessa, en ottanut siitä nyt mitään otteita, muistin ehkä ottaakin liittyen tähän. Me laadittiin Sika-strategia tuolla Simonkadulla, ihan kohtuullinen asiakirja, sitten varmaan tulikin, tietysti vähän jäävi tietysti sanoon, mutta olin lähinnä kirjurina, siinä tietysti ryhmä, joka sitä pani kasaan. Osittainhan se on jo vanhentunut, vaikka se on 2 vuotta vanha, että maailma tuntuu menevän molemmilta puolilta ohitte. Tarvittiin soijaomavaraisuudesta laittaa jotain 20% vai mitä se on, täällä taitaa toi Heikin porukka niin puhuu ihan jotain muuta jo tällä hetkellä. Ja muutakin siellä varmaan on semmoista, mutta tuli pahan kirjoitettua nyt niitä asioita kasalle, mitä niin kuin, miltä tulevaisuus voisi näyttää jatkossa. Ja tässä ehkä aika paljon samanlaisia asioita, mihinkä se tietysti perustuu meidän pohdinta siitä strategiastakin. Sinänsä ensimmäinen asia tietysti on se, että ei liha-alalla mitään hätää ole, vaikka yleisestä keskustelusta voisi ajatella, että tässä niin kuin lihan syöminen ja lihan kulutus loppuu. Se on ehkä vähän vaimentunutkin ja tulee vaimentumaan lisää, ennustan. Ei se keskustelu vaan mun käsityksen mukaan etene sillä lailla. Tämä tietysti on henkilökohtainen mielipide, ei ole kyllä sidoksissa mitenkään siihen tähän mun hommaan, vaan ihan aidosti ajattelen niin, että kyllä lihaa vaan syödään jatkossakin. Ja tämmöinen siis erittäin nopea siirtyminen kasvisruokavalio ei tietenkään ole niin kuin, tavallaan niin kuin millään lailla loogista eikä tule tapahtumaan. Lihankulutus kaksinkertaistuu globaalisti vuoteen 2040, tämmöinen arvio on esitetty. Ja itse asiassa siitä tietysti suuri osa on siipikarjaa, mutta yllättäen niin toinen isosti kasvava lihalaji on naudanliha. Se on tietysti meidän näkökulmasta, suomalaisesta ja eurooppalaisesta näkökulmasta ehkä vähän yllättävää, mutta se selittyy siihen, että maailmassa on niin valtavasti ihmisiä, jotka ei ole saanut ensimmäistä naudanlihan pihviä vielä. Ja kun ne sen syö, niin ne haluaa ihan varmasti toisenkin. Eli tavallaan siinä on semmoista neitseellistä kulutusta vielä paljon, ja se tulee laajentumaan. Se tietysti voi niin kuin ympäristö- ja kestävyyden kannalta ei tietysti ihan helppo juttu, mutta ei sille kukaan varmasti kovinkaan paljon mitään voi, että se on ihan luonnollista, että näin tulee käymään. Siipikarja tietysti on meidänkin näkökulmasta helposti ymmärrettävissä oleva asia. Se kasvaa joka puolella maailmaa valtavaa vauhtia. Meillä oli viime vuonna kulutuksen kasvu, muistaakseni, broilerissa 7%. Ja se ei ollut edes ainutkertainen vuosi, vaan se on tapahtunut monesti, siis 5-7% kasvua. Viime vuonna syöttiin, muistaakseni, 122 miljoonaa kiloa broileria Suomessa. Kun naudan syönti taitaa olla siellä vähän alle 100 miljoonaa kiloa, vai onko 100 miljoonaa kiloa noin suurin piirtein. Sika on 185 miljoonassa. En ole laskenut nyt, itse asiassa tuossa broiler-porukka kokoontui viime viikolla tuolla Simonkadulla, niin sille tuli tämmöinen, tietysti vähän voi teitä ehkä kurmoittaa, mutta siellä oli ajatus, että lasketaan se, että missä vaiheessa broilerin kulutus, siipikarjan kulutus ohittaa sian kulutuksen. Se varmaan on ihan laskettavissa, koska se broilerin käyrä on ihan suora viiva. Kyllä se löytyy sieltä varmaan jostain parinkymmenen vuoden päästä se vuosi, kun käy niin, että siipikarja on suurin lihalaji. Eikä se mitenkään poikkeuksellista ole. Euroopasta löytyy maita, jossa näin on. Taitaa olla Amerikassakin itse asiassa. Yhdysvalloissa taitaa olla niin, että siipikarja on selvästi suurin lihalaji. Mutta ei sitä kannata niin kuin mieltänsä pahoittaa. Asiat varmaan menee siihen suuntaan, että näin on. Meillä oli kerran yksi tilaisuus. Oltiin itse asiassa Seinäjoella pitämässä.
Niin Jouni oli muuten mukana siellä, kun oltiin Seinäjoella pitämässä tuota sikajaoston kanssa tuota kokousta. Tarvittiin jotain strategia-asioita pohtia silloin. Eikä ollutkin mukana, kun toi oli toi me tuolta, yksi kauppias pyydettiin sinne mukaan, se oli toi Lähdesmäki. Sehän oli vanha S-ryhmän mies ja tuota, oli silloin Minimanilla töissä. Ja tuota, se piti meille tämmöisen puheen siitä, että miten niin kuin kaupan näkökulmasta liha-ala kehittyy. Ja tuota, sitten se oli market-päälliköiltään kysynyt, Minimanillahan niitä isoja, mä en tiedä onko Savossa niitä myymälöitä, mutta kumminkin tosi isoja tämmöisiä supermarketteja, mutta niitä ei täällä ole kuin 8 vai 10 niitä on Suomessa. Jyväskylässä ainakin on yksi ja Seinäjoella tietysti, ja tuota, onko Oulussa vai missä niitä on, mutta no, tämmöinen pienehkö ketju. Ja se oli kysynyt näiden supermarkettien vetäjiltä niin kuin lihasta, sitten se tuli meille ja esitti, että joo, että lihassa täytyy olla 3 ominaisuutta, että se menestyy. Kuluttaja ei saa epäonnistua, kun se tekee sitä. Hinta pitää olla kohdallaan. Sitten 3 on, että siinä voi olla vähän makuakin, mutta se ei ole enää niin tärkeää. Nämä olivat niin kuin sen pointit. Ja on olemassa lihatuote, jossa on nämä kaikki ominaisuudet, ja se on broileri. Ikinä ei epäonnistu, kun sitä tekee. Kun paatte filesuikaleita pannulle, niin se on niin takuu varma ruoka. Kestää, mitä se kestää? Maksimissaan 10 minuuttia, niin se on kypsä. Tomaattikastiketta joukkoa ja pastaa, sehän on meidän kansallisruokaa tällä hetkellä. Sijassa valkin naudassa, niin en mä tiedä kuinka moni on viimeksi oikein hyvin onnistunut mielestään sitten naudassa valankin, jos sen sitä tuolta hyllystä ostaa. Kyllä se takuumureita rupeaa olemaan, mutta kyllä siinä niin kuin tarkkana saa olla, että se niin kuin on sitten aina kaikkinensa kohdallaan. Valankin ottaa huomioon, mitä se maksaa. EU:ssa kulutus on kohtuullisen vakaa, sika on kuitenkin laskussa. Noin yleisesti hyvin loivaa se lasku on, mutta meillä on maita, joissa sian kulutus laskee aika huolestuttavasti, ja kaikkein pahin siitä on Saksa. Se Saksassa on laskenut viimeisen 5 vuoden aikana, siitä ei ihan tarkkaa tilastoja ole, mutta viimeisen 5 vuoden aikana noin arviolta 3-5% välissä sianlihan kulutus. Ehkä se on vähän yläkanttiin, mutta esimerkiksi muistaakseni oli viime syksynä, kun oli Brysselissä kokous, niin Saksan edustaja sanoi, että heillä on -5%. Ja se ei ollut ensimmäinen kerta. Ja se on huolestuttavaa. Ja se liittyy siihen, että sianlihasektori, sikateollisuus Saksassa on menettänyt sen niin kuin osan kuluttajien luottamuksesta. Osan porukan luottamuksesta. Ja siitä tavallaan niin kuin luottamuksesta siihen, miten siellä toimitaan. Ja se on tietysti erittäin paha esimerkki siitä, että mitä meille ei saa tapahtua missään nimessä Suomessa. Ja ne tosiaan elää vähän eri maailmassa kuin me, ja siihen pitää suhtautua kyllä niin kuin erittäin kriittisesti, ja meidän pitää tarkkaan katsoa, että miten me edetään. Et meille, ja siellä tietysti on ollut näitä tautiongelmia, siellä on ollut eläintenpito-ongelmia, siellä on Itä-Saksassa näitä isoja yksiköitä, ja joissa ei asiat ole ihan, ainakaan nyt ne voi olla lainmukaisesti toteutettu, mutta aika kovaa toimintaa siellä harjoitetaan. Ja tietysti nämä skandaalit, mitä se aiheutuu, niin on ollut, niin ne on rapauttanut sitä uskottavuutta, mikä siellä on. Ja sitä meidän pitää kyllä välttää kuin ruttoa. On ainakin mun analyysi asiasta. Ja se liittyy esimerkiksi nyt sitten eläinsuojelulain uudistamiseen. Mutta käydään siihen keskusteluun sitten tuossa kun se etenee tämä esitys. Mut saa keskeyttää. Jukka, mikä se maahanmuutto Saksassa? Joo, se on tietysti yksi asia siellä, joo, kyllä se tulee esille on tullut esille sekin, että se vaikuttaa siihen kulutukseen jonkin verran. Tietysti se on lisäväkeä. Sehän tietysti on lisäväkeä, että se on sitä väestön kasvua, mikä siellä on, niin on suurta osata sitä maahanmuuttoa. Mutta nyt siinä samassa kokouksessa tämä Saksan edustaja muuten otti tämän esille. Se otti 2 asiaa esille. Se otti, ensimmäisen kerran niin mä kuulin siellä kokouksessa tämän maahanmuuttoasian, että siipikarja hyötyy siitä ilman muuta sitä maahanmuutosta, koska se on lihalaji, jota kaikki voi syödä. Ja sitten toinen asia, jonka tämä Saksan kaveri otti esille, niin se otti, yllättävää kyllä, se otti Lufthansan ja lentoyhtiöt. Sanoitte, että sian osto kaikkiin lentoyhtiöihin on käytännössä kattoon loppunut. Sitä on aikaisemmin ostettu, mutta sitä ei enää osteta käytännössä kattoon mihinkään lentoyhtiöihin. Johtuen tästä syystä. Muslimeista. No. No kyllähän se on nähtävissä tuolla. Siinä ravintoloissa jopa on, että voi mainita ABC-ketju. Kun kannattavuus on heikko, niin pyritään aina halvita mahdollista tarjoamaan. Nyt muutaman kerran arkipäivänä pysähtynyt tuolla ABC:llä.
jos 10-50 vai mikä se on se hinta, mutta kun on broileria ja riisiä, niin syömätällä se iäkoin jo perunalta ja punaisella. Että kyllä siinä haetaan niitä halvempia vaihtoehtoja. On tainnut olla esillä tämä Suomessakin tämä sama asia, että siellä ei, valinkin pienemmissä tämmöisissä ravitsemuspaikoissa, niin totta kai ne pohtii sitä, että kannattaako, kumpaa kannattaa. Kannattaako ottaa sitä broileria, joka menee ilman mitään ongelmia, vai sitten ottaako sitä possua siihen mukaan, jossa tietysti tulee näitä rajoitteita. Suomessa tämä kehitys, no se on ihan samanlaista täällä Suomessa kuin EU:ssa noin yleisesti ottaen, mutta tietysti toivotaan, että tämä meidän nykyinen tilanne, meillä on kumminkin mun mielestä erittäin hyvä tilanne suomalaisten kuluttajien keskuudessa. Ei se tämän kummoisempi tarvitse olla kovinkaan paljon. Tietysti, no ehkä sitä, ei ehkä niinkään, kyllä sitä tietoisuutta pitäisi edelleenkin lisätä siitä, että mikä on suomalaisen tuotannon vahvuus. Mutta kyllä meillä aika hyvä tuommoinen tavallaan niin kuin sanomaton sopimus suomalaisten kuluttajien kanssa on siitä, että suomalaisella on lisä, suomalainen on arvossa, mutta lisähintaahan ei olla oikein oltu suostuvaisia maksamaan, että se ei ole oikein kohdallansa. Sitten tästä keskusteltiin muun muassa, kun tehtiin sitä meidän strategiapaperia, että mitä loppujen lopuksi niin kuin tapahtuu tässä tulevaisuudessa sitten ja miten sikasektori pärjää. Koska ei tämä ihan helppo yhtälö sitä kumminkaan ole. Ja näitä pohditaan tietysti noissa yrityksissä, ja tietysti niitä pitää meidänkin pohtia tuottajan näkökulmasta. Että kyllähän tämä haastavaa tämä meidän markkina on, koska meillä ei ole kasvua kotimassa näkyvissä. Jos hyvin menee, niin me pystytään ehkä lievään ihan pieneen kasvuun, mutta ei sijassa ole näkyvissä mitään kovin suurta kasvua. Et jos ajattelee, että kulutus on tällä hetkellä 185 miljoonaa, niin kyllä me varmaan voidaan olla hyvin tyytyväisiä, jos jossain vaiheessa alkaisi kakkosella. Eikä täällä ole näkyvissä ainakaan tästä niin kuin lähivuosien aikana, niin että semmoista näkymää olisi, että me saataisiin sianlihan kulutus uudestaan nousemaan esimerkiksi 200 miljoonaa kiloa. Ja kun me ollaan pienevässä markkinassa, niin se ei ole koskaan oikein hyvä asia. Ja sitten tämä yksi iso kysymys on se, että voiko tätä suomalaista kehitystä perustaa kasvavaa vientiä. Että jos siinä käy sitten niin, että me vietäisiin entistä isompi osa ulos. Se on tosi iso kysymys, ja nyt tällä hetkellä se on tosi ajankohtainen. Että kohtahan me nähdään, onko Trump sikasektori hyvä ystävä vai vihollinen. Veikkaisin, että lyhyellä tähtäimellä on ihan hyvä frendi, mutta pitkällä tähtäimellä voi olla, että tulee pikkasen rekyyliäkin. Sitä ei tiedä, mitä tässä tapahtuu nyt sitten, koska näitä tuontitullojen kanssa pelataan, että kuinka, toteutuuko ne ihan oikeasti, todennäköisesti nyt on toteutumassa. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mikä se tilanne on, mutta että oliko se ihan niin kuin oikeasti niitä toteuttamassa, eli toteutuuko ne nyt jo, ilmeisesti ne toteutuu, ja mitä sitten aiheutuu sitten eteenpäin. Voisi kuvitella, että se lisää eurooppalaisen lihan menekkiä Kiinassa. Eurooppa on kyllä tälläkin hetkellä jo suurin Kiinaan viejä, isompi kuin Yhdysvallat, mutta kyllä jenkit aika paljon Kiinaan vie. Se on toistaiseksi suurin tämmöinen isompi kokonaisuus, joka vie Kiinaan lihaa. Että kyllä se ilman muuta vaikuttaa siihen markkinaan. Että se vaikuttaa sillä tavalla, että eurooppalaisen lihan kysyntä kasvaa Kiinassa, mutta toisaalta se taas amerikkalaista lihaahan tulee muille markkinoille, joka on aikaisemmin viety Kiinaan. Ja sitten toinen juttu on, ja kuitenkaan kolmas juttu tässä on vielä se, että mitä tapahtuu soijamarkkinalle. Että tuleeko sitten soijamarkkinalle niin kuin jotain, josta on jo puhuttu niin kuin tähän mennessä, että soijamarkkinoihin tulee jotain rajoituksia. Suomeenhan ei osteta mun tietojen mukaan ollenkaan yhdysvaltalaista soijaa. Kanadasta ostetaan soijaa ja Etelä-Amerikasta, mutta Yhdysvallasta ei tule soijaa. Mutta siinä on se sama juttu sitten, että jos siellä tulee rajoituksia esimerkiksi, jos soijan hinta lähtee Jenkessä laskuun, niin lähtee tuuppaamaan sitä muualle, niin se tietysti olisi hyvä. Mutta jos se lähtee taas nousuun, niin se tietysti vaikuttaisi sitten, että jos esimerkiksi Jenkit rajoittaa omaa soijan myyntiä, niin se vaikuttaa sitten markkinoihin. Että ei ihan tarkkaan tiedä, mutta jo pelkästään tämä mitä sillä amerikkalaisella sianlihalle tapahtuu, niin on tietysti hyvä kysymys. Venäjällekään se ei voi mennä, niin kuin hyvin tiedetään. Et siinä on, meksikolaiset ostaa tosi paljon tietysti, mutta se on nyt jo valmiiksi suurin amerikkalaisen sianlihan käyttäjä. Itse asiassa se on Kiinan jälkeen toistaiseksi suurin, vaan oliko vallan niin, että Meksiko tuo enemmän kuin Kiina sianlihaa? Taitaa kumminkin Kiina olla suurempi sianlihan niin kuin ostaja maailmanmarkkinoilla.
mutta Meksiko on ihan merkittävä, mutta se johtuu tietysti siitä, että Amerikasta tai Yhdysvalloista viedään Meksikoon paljon sianlihaa. Toivottavasti ne meksikolaiset syö sitten pikkasen lisää tulevaisuudessa. Niin mä oon kyllä erittäin epäilevästi suhtautunut tämän viennin mahdollisuuksiin. Ja kaikilla kunnioituksella tietysti, niin kun, ja ne on todella kovia juttuja nämä Kiinan viennit, ja ilman muuta ne on eduksi suomalaiselle sianlihan tuotannolle, vaikka kun niitä viedään hyvällä hinnalla ja hyvän katteen markkinoille. Ja suomalaisilla varmaan on edellytyksiä siihen, koska määräthän on aivan käsittämättömän pieniä suhteutettuna siihen Kiinan markkinaan. Että nehän voidaan myydä tosi erikoisiin paikkoihin. Mutta Euroopassahan on nyt jo esimerkkejä siitä, mitä tapahtui esimerkiksi viime vuonna. 2017 alkuvuonna vienti veti vielä loistavasti, mutta sitten toinen puoliskohan oli niin, että Kiina veti niin kuin määrät huomattavasti alemmas. Siellä laski muistaakseni 23% vai 22% vienti, vai oliko vallan 30% Kiinan vienti väheni sen puolen vuoden aikana, joka laski Euroopassa hintoja. Sitä tietysti edellisi tämmöinen vahva suhdanne, jolloin hinta oli vahva, kun Kiinaa vietiin paljon. Se lähti silloin 2016 keväällä nousuun. Mutta mitä enemmän on sitä vientiä sitä tuotannosta, sen suurempi tämä vaihtelu tulee tulevaisuudessa olemaan. Ja se tietysti on tässä pohdinnassa, että jos meidän tuotanto perustuu vientiin, niin silloin se aiheuttaa tämmöisiä asioita. Enkä mä tiedä, onko meillä oikeastaan edellytyksiä, ihan jos me rehellisesti sitä pohditaan, niin mihinkään sen kovin paljon isompaan vientiin kuin meillä tällä hetkellä on. Niin muuta kuin se tietysti sillä tavalla, että se pitäisi tavallaan sitä semmoista tuotannon ja koko tämän markkinan tavallaan niin kuin voimaa jollain lailla yllä, että ei oltaisi siinä pienenevässä markkinassa, niin se olisi varmaan se kaikkein paras, mutta että sen osuus kasvaisi kovin suureksi. Euroopastahan yhteensä viedään tällä hetkellä, suurimmillaan vietiin noin 20% tuotannosta Euroopan ulkopuolelle, ja se rupesi vaikuttaa ihan selvästi jo eurooppalaiseen markkinaan. Mehän ollaan huomattavasti pienempi, meidän vientimäärät on 15% luokkaa, mutta niistä suurin osa sitä meidän viennistä on sitä heikompi arvosta ruhoa, jota me ei syödä. Eli se on tavallaan sellaista pakkovientiä tavallaan. Että siitä on vaan aika pieni osa sitten tämmöistä tosi hyvää bisnestä vientiä, josta varmaan se Kiinan vienti on ihan hyvä esimerkki. Mutta suurin osa meidän viennistä, jos se on, no on se 18% tuotannosta, niin on kumminkin niitä osia, joita me ei, niitä ruho-osia ja niitä lajitelmia, mitä me ei oikein mielellään Suomessa syödä. Ja tilalle tuodaan sitten näihin luonnosravintoloihin sitten niin arvokkaampia. Joo, sitä pieni arvosta on tulla. Siitä tilastoja, että kilot tiirtää ja sitten... Joo, mulla ei ole sitä lukua, ei ole, mutta sehän on matala. Mutta kato, se johtuu nimenomaan tästä. Se johtuu nimenomaan, se johtuu nimenomaan tästä kautta, että ne on niitä heikompia ruhon osia. Että mä en hirveän huolissani olisi siitä, kato se. Niin se on tavallaan, se logiikka toimii sillä lailla, että ne viedään ne huonommat osat. Et se ei mun mielestä ole välttämättä hyvä tunnusluku, eikä sitä hirveästi kannata niinku huolta, että se huoli niinku kytkeytyisi just siihen asiaan. Ei sillä varmaan enempää, ei siitä saada hintaa, mutta jos me haluttaisiin niinku parempi hinta siitä viennistä, niin sitten meidän pitäisi niinku viedä enemmän, että meillä olisi niinku mahdollisuus viedä niitä parempiakin osia. Tai sitten antaa automaattisesti, että antaa niinku kotimarkkinaa pois, mutta se taas tuntuu kyllä huonolta ajatukselta, että me ainakaan laajassa mitassa niinku luovuttaisiin kotimarkkinasta. Koska kyllä se on hyvä bisnes, vaikka vähän huonommallakin hinnalla, myydä kotimaassa. Niin kuin tärkeä asia. Mutta ne on tässä tämmöisiä, ne ei ole ehkä enemmän noiden yritysten strategiassa, kuin sitten miten me päästään niihin vaikuttamaan. Mutta on se silloin kyllä, se on mitä suurimmassa määrin tuottaja-asia, kun tullaan tuottajalta kysymään, että investoitko, että me päästäisiin viemään lihaa. Että ne tilanteet on aika tiukkoja kyllä, että jos ne investointitilanteet on kytköksissä siihen, että yritys niin kuin haluaa lähteä viemään, niin se pitää kyllä olla tuottajalle kyllä ihan selvä se asia. Mitä varten investoidaan? Se ei saa jäädä epäselväksi, mun mielestä. Ja kyllä sen tiedon pitäisi niin kuin ainakin osuustoimilaisen yrityksessä, Atriassa ja HKS, kyllä sen pitäisi mennä sieltä johdosta tuottajille asti. Että onko nämä investoinnit kytköksissä siihen, että yrityksellä on voimakas vientitarve ja halu ja kehittää vientimarkkinaa. Se pitäisi avoimesti kertoa tuottajille, kun investoidaan. Koska investoinnilla tässä suhteessa mun mielestä on ihan selkeä ero. Niin, takaisinmaksuajat on hirveän pitkä. Niin, siis se on tyypillistä kaikessa maataloudessa, mutta se on tietysti meillä sattuneesta syystä vielä tyypillisempää kuin tietysti varmaan monessa muussa.
Niissä ollaan kiinni niissä investoinneissa, niin kuin kaikki tietysti tiedetään. Se on 20 vuotta ennen kuin se on maksettu pois. Parhaimmillaan jotain osia voi olla tietysti 10 vuotta tai 15 vuotta, mutta ne on todella pitkin takaisinmaksuajat, niin ei tule niin kuin tavallaan mitään korvaavaa siihen tilalle. Mun mielestä veronmaksaja on paljon parempi maksaja näille hyvinvointivaatimuksille kuin kuluttaja. Itse asiassa kuluttaja ei todennäköisesti tule, no en mä sano, että koskaan, mutta se ei ole tähän mennessä maksanut niitä meidän hyvinvointilisiä, meidän hyvinvointiekstraa. Ja mä luulen, että lähivuosina ainakaan niin sitä maksuhalukkuutta ei tule lisää. Sen takia meillä on Euroopan paras järjestelmä tässäkin suhteessa, koska meillä veronmaksaja maksaa niitä. Ja se on siinäkin mielessä ihan oikein, koska se vaatimus tulee tämän lihaketjun ulkopuolelta. Jos siellä lihaketjuun lasketaan kuluttajat mukaan, tuottajista kuluttajaan, niin se vaatimus niistä hyvinvointitoimenpideiden niin kuin lisäämisestä, ne tulee sen ketjun ulkopuolelta. Tämmöisiltä toimijoilta, niin sanotusti kansalaisjärjestöiltä. No, me ollaan yksi kansalaisjärjestö tietysti, mutta siellä on vähän erilaisia kansalaisjärjestöjä, jotka painaa sitten poliittista päätöksentekoa. Ja nythän on tässä prosessi käynnissä tällä hetkellä, kun eläinsuojelulakia tai eläinten hyvinvointilakia ollaan uudistamassa. Niin vaatimukset tulee erittäin pieneltä porukalta, Suomessa käytännössä katsoen kahdelta yhdistykseltä, eli Animalialta ja Suomen eläinsuojeluyhdistykseltä. Ja ne painaa siellä tätä lakivalmistelua. Kansanedustajia käytännössä katsoen tässä tilanteessa, kun ollaan lakia tekemässä. Ja siellä ei ole kuluttajilla oikeastaan mitään sanomista näihin asioihin, eikä niitä kysytä. Mun mielestä silloin on ihan oikein, että veronmaksaja maksaa sen lisän, mitä siitä aiheutetaan lisäkustannuksia. Mä oon yrittänyt joskus tuolla Brysselinkin kokouksessa, tosiaan en kovin paljon, koska en mä halua hirveästi tätä tuoda esille, mutta tämä ei herätä minkäänlaista vastakaikua muualla. Ei onneksi minkäänlaista. Mutta mä oon ihan varma, että se suuri riski tälle järjestelmälle on se, että tämä tulee leviämään muihinkin maihin. Että se tulee osa meidän CAP-järjestelmää, mistä tuo Jari puhuu. Että se voi tulla jopa sinne pilari ykköseen, siinä, mistä maksetaan CAP-tukea, niin sinne voi tulla tämä eläinten. Nythän siellä on viherryttäminen, että siellä on niin kuin tavallaan ympäristöosa. Tälle kierrokselle ei varmaan tule mitään semmoista, mutta kun katsotaan 5-7 vuoden päästä, niin se osa sitä yleistä maatalouspoliittista järjestelmää. Ja se on se iso riski, ensimmäinen iso riski, joka aiheutuu tähän meidän EHK. Mutta ennen sitä meillä ei varmaan tässä EHK:ssa ole mitään iso riski. Ja se on tosi hyvä asia. Siis se on itse asiassa meidän niin kuin kilpailuvaltti. Ihan ehdoton kilpailuvaltti. Sitten kannattaa pitää kiinni, vaikka siellä on valvonnat, ja hankalat säännöt ja ei sitä rahaa nyt tietysti, ja ne maksumäärät ei nyt ihan mahdottoman suuria ole kumminkaan. Mutta joka ikinen euro, joka sieltä tulee, niin ne on kaikki siellä tuloksessa. Ja sen takia se on niin kuin tosi tärkeä. Ja silloin me voidaan niin kuin saada niille lisäkustannuksille jotain katetta. Mä pidän tätä erittäin tärkeänä, ja tämä on niin kuin oleellinen osa sitä meidän kuvio, millä me voidaan mennä eteenpäin. Esimerkiksi nyt sen vapaan porsimisen kanssa, josta paljon keskustellaan, sitä käydään nyt tuolla Helsingissäkin keskustelua. Se on kova paine, että se halutaan sinne lakiin mukaan. Kyllä me ollaan sanottu tiukasti ei, ja me halutaan sen nimenomaan, että se pysytään lain ulkopuolella ja valmistellaan seuraavalla ohjelmakaudella, niin niitä kaukaisesti siellä on jo tuki. Siellä on jo porsitus. Olosuhteiden parantamistoimenpide. Se, mistä on kiinni, on se, että koko tila pitää siirtää. Siihen meidän pitää saada ilman muuta muutos niin, että se käy joko osastoittain tai jopa karsinoittain, se vapaaseen porsimiseen siirtyminen. Silloin me saadaan siihen niin muutosta aikaan. Nythän lihasikaloissa ei ole siellä on toimenpiteet. Tietysti lihasikaloiden osaltahan toimenpiteet on tavallaan sillä mielessä hyvin, että ne isot toimenpiteet sikojen osalta koskee nimenomaan virikkeitä ja sairaskarsinoita. Suurin osa sikojen rahoista maksetaan niiden kahden toimenpiteen kautta. Eli ne kohdistuu lihasikaloihin suurimmalta osalta. Mutta nyt me saatais sitten, kun saadaan muutos siihen tähän koko tilaongelmaan. Ja sitten nyt täytyy katsoa sitten vaan, että se ryhmätiineytys saadaan määritelty sinne lakiin niin, että se ei estä EHK-maksamista. Se meillä on niin tässä keskustelussa kovasti nyt käynnissä, ja ministeriö on luvannut sen muotoilun sillä tavalla, että se, sen,
siihen saadaan toimenpide sitten jatkossakin. Nythän siihen ei taida toimenpidettä olla. Joo. Nyt tuossa oli noita yleisiä, mitä mä halusin sanoa, ja nyt mulla on noita markkinakalvoja. Tuossa näkyy toi lihankulutuksen kehitys. Sininen on kulutus ja ruskea on meidän tuotanto. Tässä on kaikki lihalajit mukana. Eli selvästi me kulutetaan enemmän kuin tuotetaan, aivan huomattavasti, ei ihan 10% jo nyt tällä hetkellä. Siellä osittain tietysti se johtuu tietysti suurimmalta osaltaan naudasta. Siellä taitaa olla parikymmentä miljoonaa kiloa, 15-20 miljoonaa kiloa, ja nyt puuttuu siastakin, puuttuu viime vuonna, niin muutama miljoona kiloa. Ja broilerikin, sen kulutuksen kasvu oli niin suurta, että siellä myös tuotanto ei pysynyt ihan mukana. Siellä taisi olla joku 2-3 miljoonaa, vai olisiko 3 miljoonaa kiloa ollut alituotanto. Eli ei mitään merkkiä siitä, että kulutus olisi laskussa. Oikeastaan tuossa 2000, niin kuin näette, 2011, 2012 ja 2013 meillä on ollut ja 2014 ollut tämmöinen lihankulutuksen taantuma. Mutta sen jälkeen näiden 3 edellistä vuotta niin on kulutus lisääntynyt. Tuossa itse asiassa tuo johtuu pitkälle siitä, että se on pikkasen ehkä myöhään. Siankulutuksen lasku taitaa olla tuossa 2008 ja 2009 ja 2010. Siinä oli lievää. Siinähän meillä oli, koska meidän tuotantohan lähti laskuun, kun dekoplattiin tuki. Ja se vaikutti tietysti kulutukseen saman tien. Mutta tämä on tämä yleisnäkymä, joka kannattaa pitää mielessä. Sitä ruuasta vielä, niin mä olen ihan vakuuttunut siitä, että lihaa syödään jatkossakin. Ja se oleellinen asia, mikä kuluttajia niin vie tulevaisuudessa, on se, että se ruoka on terveellistä. Se on se kaikkein tärkeä asia. Se pitää olla helppoa valmistaa, nopeata ja sen pitää olla terveellistä. Ja kyllä mä oon ihan varma, että lihatuotteet siihen mahtuu. Ne on mukana siinä. Mutta tässä näkyy hintakehitystä viimeisen reilun vuoden aikana. Saksa on toi musta. Siellä on lasku tuolla lopussa. Nythän Saksan hinta on tullut alaspäin. Tätä on 1,45 tällä hetkellä. Se nousi yhteen 50, vai se on 1,55kin tuossa tammi-helmikuulla. Ja nyt siellä on laskettu 1,55 ja nyt siellä on laskettu yhteen 4,5. Meidän hintahan on tietysti ollut vakaa, kun kuolevan sydän käyrä, siinä ei tapahtunut kovin suurta muutosta. Heikki tietysti korostaa tuossa iltapäivällä, että se nousi koko viime vuoden. No niinhän se tietysti teki, mutta kun oikein tarkkaan katsoi ja muutti Y-akseli asteikkoon, niin näki ehkä siellä tietysti sen muutoksen. Mutta aika tarkkaan saa kyllä katsoa. Tuli sinne tasaisesti joku sentti aina lisää. Ja taisi se vuoden aikana kumminkin olla siis, oliko se ihan 10 senttiä. 10 sentin luokkaa kumminkin on vähän pidempi tämä tähtä. Että kyllä onhan meillä hinta vahvistunut, ei sitä kieltään voi. Mutta taso on edelleenkin riittämätön. Tietysti kaikki sen tiedätte. Noissa muissa maissa Espanja on tuo punainen. Espanja itse asiassa on suurin yksittäinen eurooppalainen vientimaa tällä hetkellä. Sen tuotanto on kasvanut niin paljon. Niiden kulutus ei tietysti ole niin suuri kuin Saksassa. Ja tuosta näkyy se, että miten se iso vienti aiheuttaa tuonne hintaan. Kun se lähtee laskuun, kun Kiina lyö luukku kiinni, niin Espanjassa hinta tippuu. Ja tuo keltainen tietysti tuolla on EUn keskihinta, se seuraa Saksan hintaa ja jonkin verran tietysti Espanjan hintaa. Ja Espanjan hintaa myös, koska ne on kaksi suurinta tuottajamaata. Ja Puola siihen lisäksi vielä, niin sitten se on tämä meidän se potti siellä. Eikä tuohon markkinaan tietysti varmaan ole ihan, mitä seuraatte, niin varmaan tiedätte nämä muutoksetkin. Meillä tuskin todennäköisesti tulee tapahtumaan mitään suuria muutoksia hinnassa. Mä luulen, että näillä hinnoilla mennään jonkin aikaa eteenpäin. Ei ainakaan mulla ole tiedossa semmoisia. Tietysti Kiina nyt tietysti, että mitä se aiheuttaa, jos Euroopassa yhtäkkiä pompataan 2 euroon, niin kai se nyt täytyisi jotain vaikuttaa Suomessakin hintaan. Olisiko sitten 2 senttiä lisää. Ja sitten mennään eteenpäin. No tässä on noista luonnehdintaa nyt tuosta viime vuodesta. Broilerin kulutus kasvoi 7%. Sekä karitsa että nautakin lisääntyi. Meillä väheni 4% tämä sianlihan kulutus. Mutta se on kytköksissä aika pitkälle siihen, että meidän tarjonta väheni. Siinä on aina sijassa on käynyt pitkään niin, että kysyntä ja tarjonta on kytköksissä toisiinsa. Tietysti osittain se on merkki siitä, että sinne pumpataan. Siellä on tavallaan siellä on ylitarjontaa siellä markkinassa. Sitähän se kertoo, että meillä ei, niin kulutus ei pysy, kun meidän tuotanto laskee.
vaan se lähtee heti sinne on tavallaan yli tarjottu silloin lihaa, kun se tarjonta vähenee, niin samalla kulutus alenee. Ja se markkina ikään kuin huokaa helpotuksesta, kun päästään sitten lihasta niin kuin eroon. Et sitten, jos tuotanto laskee edelleenkin, jossain vaiheessa tulee se tilanne, että kulutus ei seuraa mukana, niin silloin me ollaan semmoisessa, niin kuin tavallaan voisi sanoa, että aidossa kulutuksen tasossa. Se olisi tietysti markkinoiden kannalta erittäin hyvä löytää se kohta. Kun meidän tuotanto vielä vähän laskee, kulutus ei enää laskisi. Silloin meillä on aito kysynnän määrä siellä markkinassa. Joka kerta tässä viimeisten vuosien aikana, voisi sanoa, että viimeisen 10 vuoden aikana, aina kun tuotanto on laskenut, kulutus on laskenut mukana. Joka ikinen kerta. Ja se näkyy erittäin selvästi silloin, kun 2008 meillä oli tuotanto 217 miljoonaa kiloa. Ja sitten kun dekoplattiin, tuotanto lähti erittäin jyrkkään laskuun heti. Kulutus tuli kiltisti mukana koko ajan. Ihan samaa tahtia. Eli se kaikki, mikä siellä oli ylimääräistä kulutusta, se kulutus taisi olla 210 miljoonaa kiloa, 212 miljoonaa kiloa. Kaikki suli pois, mitä siellä oli. Se oli dumpattu markkinoille halvalla hinnalla. Et sinänsä tietysti se vienti olisi kova juttu, ja me pitäisi saada sitä vientiä tietysti vielä ehkä enemmänkin, että me saataisiin tämä kotimaan markkina niin kuin järjestykseen. Ja saataisiin todellakin hinnat semmoiselle tasolle, missä ne kuuluu. Mutta toisaalta taas niin ei se ihan tietysti niinkään käy, koska me ollaan aidosti eurooppalaisella markkinalla, ja Euroopasta ei sikaa ei lopu. Ei vallankaan niillä hinnoilla, mitä suomalainen kuluttaja on valmis maksamaan siitä. Meillä on kuitenkin ihan erilainen hintataso kuin suurimmassa osassa Eurooppaa. Niin tänne tulee aina lihaa. Ja meidän määrät on, voisi sanoa, jos sen verran sanoit, että ne on niin kuin naurettavan pieniä Euroopan markkinoissa, koska me ollaan se prosentti Euroopan markkinasta. Niin mistä tahansa löytyy se määrä korvaamaan sen suomalaisen tuotannon aleneminen. Ja tämähän tietysti on se iso kysymys. Et mitään kauheita nousua ei siitä huolimatta pääse tapahtuu. Tuossa näkyy tuo kaikkien lihalajien osalta nyt taulukossa. Siipikarja on poikkeus tuolla plussapuolella. Tässä on mukana myös kalkkuna, ennen pikkasen laskee nuo luvut. Se kalkkuna laskee vähän. Sekin taisi olla nyt sitten, no joo, siellä oli +1, +2%, mutta ei ollut ihan broilerin tasosta. Ja kulutus oli +1, kokonaistuotanto -1. Ja ennuste tälle vuodelle. Nyt ennustetaan sijassa sitten vielä prosentin laskua. Eli me ollaan saassa 80 miljoonassa kilossa. Kulutus laskisi vielä oikeastaan sen saman prosentin, 182 miljoonaa kiloa. Eli tämä olisi niin kuin kumminkin alaspäin menossa tämä markkina. Mutta emakkomäärähän ei ole alentunut nyt, eikä ole alentumassa. Et tosiaan karitsan tuotanto on tuotanto on reilu 1 miljoona kiloa. Et se on tuommoinen iso sikatila ja kulutus 2 miljoonaa kiloa. Mutta tosiaan broilerissa ollaan 125 miljoonassa ensi vuonna ja kulutus 131, pelkkä broileria tuohon kalkkunan päälle vielä, niin sitten broilerin siipikarjalihan kulutus on liki 140 miljoonaa kiloa tänä vuonna. Joo, no tässä on näitä lukuja. Toi on ehkä se oleellisin rivi meidän tuotannon arvion kannalta. Eli tänä vuonna arvioidaan, että emakkomäärä pysyy 83 000 kappaleessa, joka on ihan hyvä määrä. Mehän puhuttiin pitkään siitä, että Suomen emakkomäärä laski alle 100 000, tai että Suomessa tarvitaan 100 000 emakkoa. Se oli silloin, kun keskituotos oli 20 vähän yli. Matematiikkahan meni niin, että kun meillä on 100 000 emakkoa, ja jos jokaisesta emakosta saadaan 21 teurasta, niin se tulee 2,1 miljoonaa sikaa, joka on se meidän tuotantomäärä suurin piirtein. Nythän me puhutaan, että se on 70 000 emakkoa, ja jokainen emakko tuottaa 30 teurassikaa, josta saadaan se sama. 2 100 000 teurassikaa. Ja se on todennäköisesti se, mistä tämä bisnes näyttää 5-10 vuoden päästä. Sikatilojen määrä on laskenut, ajatelkaa 14% viime vuonna. Tuolla naapurituotantosuunnassa isoveljeksi voi luonehtia, niin siellä taitaa olla kauemmoinen kriisi, kun siellä vähenee 6-7% tilojen määrä. Ja tämä ei ole edes poikkeuksellista. Meillä on ollut se 10% tilojen alenema jo monta vuotta peräkkäin. Tavallaan kehityssuunnat voisi muuttua, niin kyllä meidän pitäisi aika paljon lisää tähän ketjun rahaa. Että kyllä tuon Atrian pitäisi saada sieltä S-ryhmästä ihan erilaista hintaa sisään, että se pystyisi maksamaan tuottajalle sit hinta, joka on olisi tasolla 1,60-1,65, joka voisi hidastaa tuota kehitystä. Mutta 1,50 hintatasolla, niin
tämä tulee ja näillä kustannuksilla, niin ei tässä todennäköisesti tule kovin suurta muutosta tapahtumaan. Se, mitä me voidaan MTK-stiossa tehdä, on se, että me saadaan se EHK-ratkaisu hyväksi. Sieltä me saadaan kumminkin, nyt se on 16 miljoonaa sikatalouden osalta. Se on pikkasen vähemmän, mitä saadaan. No joo, se on suurin piirtein saman verran, mikä C-alueen tuki on pelkästään sijoille. Ja jos me saadaan esimerkiksi 30 miljoonaa, joka tietysti on jonkinlainen tavoite, niin silloin me puhutaan EHK:ssa jo isommista rahoista, mitä kansallisesta tuesta saadaan koko maassa. Ja AP-alueellahan se on jo isompi, se EHK:n osuus. Et se on tavallaan se, miten me voidaan niin kuin, tavallaan politiikkatoimenpiteillä sikasektorille saada. Kaikki muu on sitten markkina-asia. Tietysti investointituet siihen päälle, mutta tietysti se on tietysti ihan eri juttu. Mä en hirveästi niistä investointituista tietysti sillä tavalla puhuisi niin kuin kokonaisratkaisuna, koska ne tulee tietysti investoiville tiloille, ja se investointi vaatii aina kannattavan tuotannon. Et se on sitten vasta sen jälkeinen toimenpide, joka mahdollistaa sen taseen kuntoon laittamisen. Mutta se on vasta niin kuin sen jälkeen. Tässä on pari kalvoa siitä, että mitä on tapahtunut tuotannolle. Oikeastaan, kun ollaan nyt täällä syvällä C-alueella, niin mä tiedän, että teitä kiinnostaa kumminkin, aina se kiinnostaa kaikkia, että miten tämä ABC-osuus on kehittynyt. Niin tässä on niin kuin tilastoa siitä. Tällä hetkellä on käytössä katsoen 50-50, eli 51-49 on prosentit tällä hetkellä. Eli C-alueen osuus on 49% koko maan tuotannosta, ja tässä ei ole kahden viimeisen vuoden aikana tapahtunut noissa prosenteissa muutoksia niin, että ne koko yksiköt olisi muuttunut. Siellä voi desimaalit todennäköisesti on tietysti vähän muuttunut. Mutta kun katsotaan seuraavaa kalvoa, 2009 luku on tuossa. Silloin C-alueella tuotettiin 45% ja AP-alueella 55%. Ja tämä on se muutos, mitä on tapahtunut. Ja miten suomalainen sianlihantuotanto on muuttunut vuodesta 2009 vuoteen 2016, niin se vaan C-alueen kokonaistuotanto on pysynyt samalla. Itä-Suomessa on vähentynyt, Pohjanmaalla on lisääntynyt ja AP-alueella on vähentynyt. Kun kokonaismäärä on tippunut, se Pohjanmaalla on tuotanto lisääntynyt tietysti, koska se sama määrä, mikä täällä on vähentynyt, on lisääntynyt tuolla Pohjanmaan suunnalla. Ja AP-alueella on vähentynyt. Tämä on ollut se tuotannon suunta. Ja koko määrä on alentunut vielä. Tämä on hyvä kalvo ja hyvä tieto. Meillä on kuitenkin markkina siinä mielessä parantunut tässä viimeisen vuoden aikana, että meidän varastomäärät on sian lihassa alentunut selvästi. Tuossa on tuo alkuvuoden taso, joka on niin kuin huomaatte, niin kun vertaa aikaisempiin vuosiin, niin me ollaan ihan eri tasolla tällä hetkellä varastoissa kuin on oltu. Onhan siellä vieläkin 7-8 miljoonaa kiloa lihaa, mutta toi nyt antaa sitä kumminkin yrityksille jonkinlaisia mahdollisuuksia niin kuin paremmin markkinassa pärjätä. Ja on tietysti hyvä tieto sitten meidänkin porukoille, kun keskustellaan tuonne yrityksiin päin, että voidaan vähän painetta yrittää sinne tietysti muodostaakin. Että sen pitäisi näkyä tietysti sitten tuottajan hinnassakin. Tässä näkyy tämä pitkän ajan hintakehitys. Olette tämänkin varmaan muualla nähnyt. Kyllä mäkin tätä ihan mielelläni joskus näytän. Tietysti mä en siinä mielessä, eli täällä on tämä 1,1% tämä keskihinta. Eli me ollaan ollut 1,1% tuon ajanjakson aikana EU-keskihinnan yläpuolella, mikä on siis tietysti ihan fine. Se on hyvä juttu. Mutta kun ottaa huomioon tietysti se, että me tuotetaan saparatonta lihaa, jossa ei ole salmonellaa, jossa ei käytä antibiootteja, tai käytä antibiootteja huomattavasti vähemmän kuin muualla, niin eihän tuo kovin hyvä tulos ole. Mutta se, mikä siinä on hyvä, on tietysti se, että esimerkiksi vuonna 2010, 11, 12, 13, vielä 14kin, kyllä meidän tukitasot on ollut aika merkittäviä. Ja se ei näy tuossa hinnassa kumminkaan sitten. Se on mun mielestä kaikista oleellisin tieto tästä asiasta, että meillä on kumminkin semmoinen järjestelmä ollut tässä maassa, että ei sitä, me tuottajien tukea ei ole kovin paljon kumminkaan kupattu sinne siellä hinnoissa. Se on mun mielestä se kaikista niin kuin tärkein tieto tässä. Jos sitä ikään kuin sitä kuppausta olisi tapahtunut esimerkiksi 2010, niin siellä olisi ollut niin kuin ainekset olla, niin tuo hintaero on 20-30%. Meidän tukitasot kumminkin kiloa kohti oli sen verran isoja. Et siinä mielessä tämä niin kuin todistaa sen meidän järjestelmän toimivuuden. Ja se on tietysti ihan hyvä pitää mielessä, että kyllä meillä niin sillä tavalla, kun meidän systeemi on kohtuullisen terve, että sillä tavalla tämä toimii. Mutta se markkinaetu jää saamatta. Se on niin ihan selkeä asia. Siis se markkinaetu siitä niin Euroopan tai maailman parhaista tuotteista, niin sitä ei kyllä näy missään. Ja se kolmas tieto, mikä tässä tietysti on, niin on se, että meidän hinta on huomattavasti vakaampi kuin tuolla muualla. Eli nuo nousut jää saamatta,
mutta eipä me sitten ihan noihin kaikkein huonompiin laskuihinkaan jouduta. Ei ole muuten meidän laskema sitten, tämä on TNS Gallupin laskema, että niin kuin tietysti vastuu tuosta tuloksen oikeellisuudesta on heidän. Sitäkin on joskus puhuttu, että mahtaako tuo pitää paikkansa. Meillä on sitä tarkastettu, me uskotaan, että he osaavat sen siellä kumpikin laskea tuon hinnan oikein. Tässä näkyy noiden kuluttajahintojen muutoksia. Sian hinta on laskenut viime vuonna keskimäärin 1% markkinassa, eli siinä näkyy kuluttajahintojen muutos. Enää ihan mahdotonta muutosta ei tosiaan ole. 1% on huomattavasti vähemmän kuin aikaisempina vuosina on ollut. Kun katsoo esimerkiksi kananmunissa, jossa lasku on 4% reilusti, ja kala näkyy täällä, joka oli tuossa aikaisemmin puhetta, niin kalan hinta on noussut voimakkaasti. Tuossa oli oikeastaan ne, mitä mä tuosta markkina-asiasta halusin sanoa. Tässä mulla on ainakin yksi kalvo, en muista monta kuin mulla siellä on. Tässä on lyhyesti tuosta eläinten hyvinvointilakiluonnoksesta. Sikojen osaltahan se keskeisin kysymys on tämä tiineytyshäkki ja sitten luopuminen, se siirtyminen ryhmätiineytykseen, joka tietysti on iso kysymys sikaloiden kannalta, koska käytännössä totta kai se johtaa joka ikisessä emakkosikalassa tiineytysosaston lisärakentamiseen, jos halutaan, että ne porsituspaikat on täydessä käytössä. Ja se sikala on muutenkin täydessä käytössä. Eli se on erittäin raskas ja iso asia sikasektorille. Me esitetään siihen, tai siellä on siirtymäaika 15 vuotta, siihen se taisi olla se, mikä me siihen esitetty muutosta, mutta toi häkissäpitoaika on meidän esityksessä maksimi 10 vuorokautta, kun tuossa lakiluonnoksessa on 4 vuorokautta. Se 4 vuorokautta on tietysti ongelmallinen, koska se johtaisi siihen, että niitä emakoita siirrellään ainakin sitten 2 kertaa vai 3 kertaa, monta sinne tulee. Joka tapauksessa niin joudutaan siirtämään useampaan kertaan sinne ryhmästä pois. Se 10 vuorokautta se antaisi tietysti pelivaraa siihen, olisiko se 7 nyt sitten se, jos siellä on jos sikala toimii viikon kierrolla, okei, jos se toimii 2 viikon kierrolla, niin sitten tietysti 10 vuorokautta, 14 vuorokautta olisi oikein hyvä, mun ymmärtääkseni. Sitten se olisi siinä 2 viikon kierrossa. Mutta jos on viikon kierrossa, niin auttaako tuo 10 vuorokautta kovin paljon, koska ne eläimet siirtyy siellä viikon ryhmissä kumminkin. Onhan meillä tietysti siinä mielessä, no okei, meillä on ongelma tietysti siitä, että investointeja ei ole tehty, mutta tietysti siinä mielessä se on tietysti tämmöisessä tilanteessa toisaalta niin kuin myönteistä, että jos tulee esimerkiksi 15 vuoden siirtymäaika, niin se on kohtuullisen hyvä aika kuolettaa se sitten loppuun vielä se, mitä siellä on olemassa. Mutta se on tietysti, tarkoittaa se yrityksen lopettamista, eikä se ole hyvä asia. Mutta toi oli tosiaan se iso sikakysymys ja se, että me ei lähdetty sitä porsitushäkistä keskustelemaan. Ja se on vielä ilmassa se kysymys. Sitä on edelleenkin meitä kysytty. Siellä on aika paljon poliittista painetta, että se haluttaisiin tuonne lakiin. Ja voitte ymmärtää kyllä, mistä se, tai en mä tiedä, en nyt sitten kommentoi sen enempää, mistä se paine tulee, mutta tulee kumminkin. Kovasti kyselyitä siitä, että eikö siihen suostuttaisi, ei me olla kyllä siihen oltu suostumassa. Että kyllä me halutaan, että se menee sen EHK:n kautta ja siihen siirrytään vapaaehtoisesti sen osittaisen tuen avulla sitten. Kun kumminkin jonkin verran ollut puhetta siitä, että sitä siirtymishalukkuutta kohtuullisen nopeallakin tahdilla olisi kumminkin osalle tuotantoa. Mutta se ongelma on siinä, mihin me ollaan vedottu, on se, että semmoista niin kuin ihan selkeitä ratkaisua sille, että miten ne toteutetaan, niin sitä ei ole olemassa. Tuolla Heikillä varmaan voi olla yksi ratkaisu, mutta sitten näitä muita emakkotietäjiä, niin niillä on sitten taas tasan tarkkaan ihan erilaisia ratkaisuja. Se ei ole oikein hyvä merkki, jos siellä Suomessakin on 3-4 jotka neuvoja esimerkiksi, jotka ymmärtää näistä asioista jotain, on kaikki eri mieltä, niin sekään on hyvä asia. Että jonkinlainen konsensus pitäisi saada siitä, että olisi joku käsitys siitä, että mikä on se oikein, mikä kokoinen se karsana pitäisi olla, minkälainen sen pitäisi olla ja näin poispäin. Niin on ilmeisesti, ja tietysti olisi se vielä hyvä sekin, että meillä olisi merkkejä siitä, että näitä tulisi tuolla muualla selkeästi siihen tuotantoon niin kuin enemmän kuin tällä hetkellä on. Siellähän on käytännössä kattojen kai nyt sitten aika alkuvaiheessa tuolla muualla Euroopassa esimerkiksi tähän tuotantoon siirtyminen. Että ei meidän kannattaisi kyllä eturivissä siihen olla menemässä. Ja yhdenkään maan lainsäädännössä se ei vielä tällä hetkellä ole. Että, paitsi Ruotsi tietysti. Ja niillä taitaa olla 7 vuorokautta mahdollisuus pitää häkissä porsituksen yhteydessä.
mutta sitä ei ehkä nyt tässä olla ensimmäisenä laskemassa, sitä ruotsia esimerkiksi. Olisiko se, niin kuin tämä tuossa vaan on kuullut, niin tässä siirtymisestä, että se nyt niin kuin tämän hallituksen aikana tässä olisi hyvä tehdä se päätös kuitenkin siihen lakiin, että sitten seuraava hallituksen kokoonpanoa ei taas tiedä ja sitten tämä uudelleen otetaan ramille, että nyt jos tehtäisiin kunnon päätös sitten siitä, että siinä olisi kuullut pitkä siirtymäaika ja siinä. Tätä perustelua meille ollaan tarjottu tosiaan, että nyt jos se laitettaisiin laki, kun nämä asiathan menee säädökseen kahdella eri tavalla. Toinen on laki, jota uusitaan kerran 20 vuodessa, jonka päättää eduskunta ja kansanedustajat. Se menee siis maatalousvaliokuntaan ja täysistuntoon, ja se on niin kuin puhtaasti poliittinen ratkaisu. Toinen tapa on tietysti asetus. Ja niiden kun asetuksia muutetaan, käytössä katsoen kaikki sikalaan liittyvät muutokset viimeisen 20 vuoden aikana, koska eläinsuojelulaki on uusittu 96. Kaikki muutokset, mitkä on tapahtunut 96 jälkeen sianlihan tuotannossa, joita on paljon, ne kaikki on toteutettu asetuksilla. Ja asetuksen tekee käytössä katsoen maatalousministeriön virkamies. Ja se vahvistetaan valtioneuvoston istunnossa ja sen esittelee siellä maatalousministeri. Ja tähän mennessä kaikki menee läpi ja on mennyt läpi semmoisenaan kuin maatalousministeriö, tai ei nyt semmoisenaan, mutta ne menee maatalousministeriön virkamiesten esityksinä. Ilman mitään poliittista, sen kummempaa poliittista tavallaan niin kuin tarkastelua. Ne ei mene koskaan eduskuntaan ne asiat. Että sillä ministeriöllä tietysti on oman eduskuntaryhmänsä paine, ja siellä on kansanedustajat, jotka voi vaikuttaa, jos se sattuu olemaan semmoinen ministeri, jolla on tämmöinen ryhmä. Ja tuohon, mitkä Heikki viittasi, on se, että jos meidän poliittiset suhdanteet muuttuu ja siellä nyt on sitten ihan erilainen maatalousministeri vaikka vuoden 19 jälkeen. Niin jos emme nyt muutettaisi tuohon lakiin sitä, niin todennäköisesti voisi käydä niin, että siinä on mahdollisuus, että se nostaisi nopeasti esille tämän porsimisen ja se toteuttaisi asetuksen kautta, joka on ihan yhtä sitova tuottajille kuin se lakikin. Ja siinä voi olla mahdollisuus sitten, että sekin on mahdollista, että se asetuksen siirtymäaika on sitten jotain muuta kuin 20 vuotta tai vaikka 15 vuotta. Tästä niin kuin on kysymys. Tämä on meille suoraan sanottu, että teidän pitää nyt suostua tähän lakiin. Me voidaan laittaa sinne sopivan pitkä siirtymäaika, ja kun se on laissa, niin sitä ei kovin helposti avata. Tietysti sekin on mahdollista kyllä, että jos poliittiset suhdanteet muuttuu, niin kyllä tuo laki voidaan avata esimerkiksi vain tältä osin. Ei koko lakia, mutta esimerkiksi muutettaisiin esimerkiksi joku osa sitä laista, joka koskee sikoja. Se on ihan mahdollista. Että ei se ole poissuljettu sekään. Mutta tätä myydään meille koko ajan tätä ajatusta sillä, että se voitaisiin tehdä tuohon lakiin, jolloin se saataisiin niin kuin sen lain muutosprosessin taakse ja se siirtymäaika saataisiin pitkäksi. Mutta sitten huolimatta me ollaan sanottu kyllä tähän mennessä vielä, että ei se käy, että me halutaan ilman muuta se. Me halutaan se niin, että se on EHK, ja se seuraava askel pitää olla se, että jos halutaan tehdä jotain muutoksia siihen porsimiseen, niin sitten muutetaan sitten investointitukien ehtoja. Se on se ensimmäinen askel. Että investointitukia myönnetään vaan sitten vapaaseen porsimiseen. Okei, nyt mä oon varmaan käyttänyt heidän aikani monen kertaan. Tätä on nyt enemmän täytettä, joo. Otin sen tuohon mukaan, mutta tämä liittyy siihen strategiaan ja oli nämä Trumpin asiat ja kaikki, että miten käy soijamarkkina, miten meidän valkuaismarkkinan käy. Sikojen osalta me käytetään, tässä on arvio, aika iso väli, 5-10% osuus niin rehusta on soijaperusteista. Varmaan Atria-alueella osittain niin se on paljon matalampi kuin jossain muualla. Mutta selvästi matalammalla tasolla ollaan kuin EU:ssa keskimäärin, joka on tietysti tosi hyvä juttu, ja tuossa pitää edetä tietysti eteenpäin. Mulla ei ole mitään hyviä uutisia, mulla ei ole kerrottavana esimerkiksi eläinproteiinista. Se asia ei ole edennyt yhtään mihinkään vielä, se on Brysselin rattaissa, joka tietysti olisi meidän näkökulmasta ihan myönteinen asia. Se toisi tähän lisää, mutta se riskimateriaalin erillään pitäminen on siinä edelleen se iso ongelma, ja se on niin vaikea kysymys tuolla. Mitä etelämässä mennään, se vaikeammaksi se käy, sen enemmän jarrua tulee tähän asiaan.
Me ollaan sitä kovasti yritetty ajaa, mutta, ja ollaan kannustettu, että se pitäisi saada toimimaan, mutta eipä näy. Eipä näy vielä. Joo. No tuossa on sarjassamme toinen täytekalvo. Mä olen kauhean innostunut tästä. Tämä nyt on kananmunan asiaa. Jos tätä katsotaan nopeasti tämä vielä. Tässä näkyy vaan tämä, että kuinka kauppa vie ja kaikki muut vikisee. Kananmunan, jos katsotaan, tuo 41 senttiä, tuolla on vero. Se on 14% arvonlisävero, mikä maksetaan kananmunista. Kananmunien veroton kuluttajahinta on 3 €. Muistatte 3 lukua. Kananmuna maksaa kaupassa kuluttajalle keskimäärin 3 € kilo ilman arvonlisäveroa. Se vaihtelee jonkinlaisessa haarukassa. Mutta sanotaan, 3 €. Tuottaja saa sitä euron, täällä näin, tasa euron. Eli sitä 3 eurosta tuottaja saa euron. Pakkaamo ottaa 50 senttiä. Eli kun se lähtee pakkaamon ovesta ulos, se muna, tai itse asiassa kun se tulee kauppaan, niin se munan arvo on 50 senttiä. Sen jälkeen kauppa lisää siihen toisen mokoman, eli 50 senttiä. Siitä asiasta, että sillä on 28 päivää aikaa myydä se, ja se seisoo siinä rullakossa siinä käytävällä, ja se kauppias ei koske siihen kananmunaan ennen kuin te viette sen kotiin ja syötte sen. Siitä se ottaa 50 senttiä, eli 50% enemmän, mitä tuottaja saa koko touhusta. Tämä niin kuin kylmästi kertoo se, että missä niin kuin elintarvikesektorilla mennään. Ja mä vakuutan teille, että tämä sika-asia ei ole kovin paljon sen parempi. Tämä on tietysti vähän erilainen elintarvike, koska tämä on niin kuin melkein valmis, kun se lähtee tilalta. Teollisuuden osuus on isompi, koska sitten, jos puhutaan sianlihasta, koska se pitää laittaa kaiken maailman värkkeihin. Se on ihan selkeä asia, että se on erilainen. Mutta että rakenne on ihan samanlainen. Broilerissa tuottaja saa 1,30 € ja rintafile maksaa kaupassa 11 € kilo verottomana. Jotain ongelmaa on koko markkinakuviossa. Mutta tämä kananmuna, tästä me tiedetään nämä hinnat, koska tämä on pakko ilmoittaa EU:hun, toi teollisuuden tukkuhinta. Se on pakko ilmoittaa, kaikista maista ilmoittaa teollisuuden tukkuhinta tilastohintana. Ja tilastokeskus kiertää kaupassa ja kerää tuon keskimääräisen kuluttajahinnan. Ja kukaan heti sitten kyseenalaista, että meidän on pakko ilmoittaa joka paikkaan se hinta, mikä tuottaja saa. Sehän ei ole mikään liikesalaisuus millään muotoa. Se on niin kuin yleistä riistä. Ja nämä kaikki 3 hintaa on tiedossa. Ja tämä on kyllä todella karmea taulukko. Niin kauan kuin tuohon ei saada jotain muutosta, niin ja tosiaan kaikkien tuotteiden osalta yksikään kuluttajahinta ei tarvitse nousta. Aina kun puhutte siitä, että tuottajan pitää saada lisää hintaa, niin muistakaa sanoa siihen perään, että kuluttajahinnan ei tarvitse muuttua yhtään. Ei senttiäkään. Senttiäkään ei tarvitse sianlihan tuotteiden nousta, jos tuottajan pitäisi saada siitä sianlihasta esimerkiksi 1,65 € tai 1,70 €. Siellä on semmoisia rahaottajia sen jälkeen, että varmaan riittää niissä katteissa pikkasen nipistettävä. Tähän jos Jukka kommentoisi vielä, että nyt kun me on tiedetty tämä tilanne pitkään ja on aina niin kuin esitelty, se koskee myös meidän lihamarkkinaa, niin mitä me pystytään sitten niin kuin vähän siihen niin tekemään, että onko tulevista lainsäädännöistä apua elintarvikemarkkinalakiin Suomessa EU-tasolla, reilun kaupan pelisäännöt, alkuperää asetukset ja voidaanko me tuottajina niin omaa markkina-asemaa sitten vahvistaa tuottajatoimialaa, organisaatiot. Markkinavoimastahan tässä kyse, että jos on riittävä markkinavoima olemassa, niin eihän kauppakaan pysty tuommoisia katteita ottamaan, että se, että jos me tiedetään tämä tilanne, niin millä me saadaan se oma korjaus vai siedetäänkö myö, että näin käydään, että jos me ollaan tasavertaisia markkinassa, niin mehän pystytään se oma hintataso kyllä määrin. Jotain tarvitsee tehdä, ja meillä on tuotteorganisaatiot mahdollisia nyt, tulossa mahdolliseksi, että ilman muuta niitä pitäisi jotenkin hyödyntää. Mutta tietysti onhan se, että kyllähän me kaikki tiedetään, että se on mietinnän paikka, miten se liha-alalla tehdään se asia. Että se käytännössä vaikuttaa tuottajan neuvotteluasemaan siellä. Kyllä sitä joudutaan pohtimaan, ei se nyt ole ihan niin kuin selkeä homma. Että minkälaisia niiden pitää olla, mitä ne tekee, minkä kokoisia niiden pitää olla, kuka ne muodostaa. No se on varmaan, okei, se muodostaa kaikki tämä, mutta että se muuttaa sen kilpailuasetelman aidosti. Niin sitä on muuten hyvä perjantaina pohtia kyllä. Mutta tärkeintä olisi jotain tehdä. Eikä se varmaan sitten, keskustelu ei saa kyllä siihen loppuun, että jos siellä osuuskunnan edustajat sanoo, että tämä on niin kuin olemassa jotain asia.
osuuskunnalla ei ole oikeastaan mitään tekemistä kyllä tässä rakenteessa enää tämän asian kanssa, koska nehän on holding-yhtiöitä. Niiden tehtävä on omistaa se yhtiö. Niillä ei ole mitään tekemistä loppujen lopuksi enää suoraan sen tuottajan neuvotteluvoiman kanssa. Ne huolehtii sitten yhtiöstä. Ja yhtiö tietysti, okei, siellä on rakenteita, joissa tietysti on ihan hyviä juttuja, että osinkoja tulee tuottajille takaisin. Mutta tähän ongelmaan ne ei tietysti ole ratkaisuja. Sitä pitää sitten perjantaina pohtia tarkkaan, että mitä meinataan. Marikalla varmaan on hyvät pohjat siihen. Ja tämä on ja yleinen käsitys on ihan selkeä, että meillä on ihan hemmetimoinen ongelma täällä. Se on myös Eurooppaa. Se on tietysti sitten taas se, että tekee vähän vaikeammaksi vielä, että tämä ei ole niin kotimainen synti. Se on joka markkinalla tämä sama kuvio. Mutta ei se tietysti tee sitä yhtään sen hyväksyttävämpääkään. Että kauppa on joka paikassa yhtä vahva. Meillä tietysti, meillä on kaksi pukaria tai kolme, mutta kaksi, jotka määrää pelin, niin onhan se niin kuin räikeätä tavallaan, että se toimii tällä. Sitten vielä kohta mennään sitten tähän tukipuolen asiaan, että onko tässä kuitenkin käynyt niin, että eurooppalaisella tasolla niin tämä tukijärjestelmä niin on syönyt myös meidän markkinahinnan ja pitänyt sen, että eihän tämä aidosti toimi. Eli se sijassa ja siipikarissa kananmunnissa, kato, ei ole tukea. Ei ole tukea. Ja sitten kato, meillä on se 1,1%. Kato, se tuki tulee viljakaan. Niin, joko paikassa. Se tulee joka paikassa, joo. Mutta tavallaan, niin joo, mutta se voi näkyä viljahinnan. Niin, no joo, okei. Sieltä se tietysti tulee, että viljahinta on keinotekoisen matala. Se on, sehän on selvä. Se on selvä. Ja se on tukea kotieläintuotannolle. Mutta ei nämä meidän tuet, se ei näy, kato sitten tässä meidän järjestelmässä kyllä oikein hyvin. Ja sitten taas muualla ei ole mitään tukea, ne pelaa niin kuin samalla hintatasolla, paitsi ne tietysti ne viljan tuet. Joo. Mutta näin. Kiitos kärsivällisyydestä.